Terve tytöt! Ei! Morjesta pöytä. Morjesta. Moi. Täältähän sitä singahdettiin. No niin, tuppa, heitäpä kamat sinne takaa luukkuun ja... Heitäpä kamat takaa luukkuun ja... Laitetahan näin. Ihana nähdä. Ihana nähdä. Morjesta. Moi. Mikäs hampuusi se puskin? No Matti sampuu. Ja se alkaa henki. Avaa toi. Heti alkaa. Ennen kuin ajat mihinkään. Mä olin Ping Pong Shows ja terveisiä vaan kaikki sinne Patong Beachille, niin joo, olin semmosessa Ping Pong Shows ja idea on siis niille, ketkä ei tiedä, niin siellä tämmönen pieni vinkuintiaani laittaa toosaas kaiken näköistä juttua. Ja mä olin siellä sitten pienessä sievässä, mutta lopulta huumattiinkin ja mä heräsin yhdeltä rannalta, mutta ei siitä mitään. Niin ensin se laittoi maljakon näin ja sieltä tuli 18 kultakalaa sen tussusta. No mä en ollut semmoista ennen nähnyt, vaan että miten sun voi tuoda 18 kultakalaa, elävää kultakalaa tussusta? Siis tommosen maljakon. No liian rajuja mulla näin pysty miettimään. No, niin mullekin oli. Mutta mä jäin sitten tietysti mielenkiinnosta. Niin sitten seuraavaksi tuli funaa korvaa täflä kilpikonniin. Niitä tuli 10 siihen. Mä katsoin, että ja se on kuitenkin sitten jo jonkun kokoinen, ei ne mitään isoja ollut. Ja sitten kun mä luulin jo kaiken nähneeni, niin tuli vielä joku ahven. Ja se ahven oli niin kuin vitun piikkinen ja muuta. Sitten se kääntyi näin mua kohti, pyllisti. Siinä oli pöllösilmä esille, työnsi siihen herneputkeen ja ampus nuoleen vittu mun takaa oleva ilmapallon puhki. 3 euroa. Mä sanoin, että oli hintansa. Vittu mikä show. Huippuduo, joo. Näytä jalkatatuointi, niin sun täytyy näyttää, koska mulla ei ole. Edellyttääkö se koko perseen paljastamista? Voi vittu. En mä sitä itse tehnyt. Kaveri teki mulla silmät. No se nyt vielä puuttuisi, että saisit itse ton nakuttanut, vaikka se näyttää kyllä siltä, että saisit itse sen nakuttanut. Ei jumala. Mulla oli silmäkin, en mä tiedä mitä se tekee. Joo. Miksi sä näin teet? Ei ikinä tiedä mihin joudutaan. Mut miksi et sä ottanut vaan sitä pulloa? No kun mä otan pulloa, mutta ei välttämättä joka paikassa ottaa pullon mukaan. Ne tulee pussi tuolta pihaan. Nyt on täynnä. No niin, on munkin lasi täynnä. Ton verran sai, kun piti lasi vaan alla. Ota tätä vähän tänne päin, kun Okumilla on paljon parempi juttu, kun se näkee jotain. Mä en näe niin. Oho. Muuta mitkä passot vittu. Mut joo, kerrotaan nyt katsojille, ketkä on tullut nyt, että on tullut aika paljon lähetyksiä, niin me ollaan Okumin kanavalla ja tehdään kallavedestä vähän juttua. Tänään tarkoitus dynamiitti kalastaa, se on ainut tapa saada enää partasen Hannaa kalakukkoon muikkuja. Ja meinataan räjäyttää vittuun nekin vähän, mitkä täällä on jäljellä. Et tärkein on, että sulla bisnes kulkee vitut luonnosta. Itse asiassa kun päästään tuosta vesille, niin otetaan hattara tähän mun ja Oukelin keskelle ja lauletaan suvivirsi. Ja sen takia, että se yksi vitu espoolainen vitun apina, kuulit oikein, niin katot sen ja me lauletaan tuossa suvivirsi sulle. Ja pyydäpä meiltä tonni korvauksia. Me tullaan tuon vittuun bilepussilta tänään sun oven taakse, niin me tullaan maksaa sen. Mutta me maksetaan se vähän reippahammia, ei tarvi valita, että minkä unssiset hanskat. Ei me tarvita. Ai vittu. Sieltä tulee Jekkuviina paino Jekkuviina pisti hullut 1000 kikiä. Mahtavaa iltaa jätkille, älkää hukkuko. No, ei kai ketään meitä kaipaamaan. Tai no mulla jää tietysti ulosottolaitos ihmettelemään vähän. Missä eti on? No se on tossa Kallaveden pohja pojuna vittu. Kyllä mä sen sanon. Mä oon kaiken näköisissä saunakompoissa ollut, niin kyllä se vaan. Onko mustalla pidempään, niin kyllä se vaan. Ja se johtuu itse asiassa siitä, kun niiden ämmien perset on niin helvetin isot, että ei siellä tämmöisen valkoisen tuikkarin mitään tee. Ja minkä takia on perse iso? On totta kai, kun se juoksee leijonin pakoon. Että sä vittu. Leijona tulee, niin pussikuski syödään ekana. Sen jälkeen menee hattaraan. No sit mä, mut muut vähemmän, koska mä oon niin vitu soosis. Näitä pitäisi aina tukea. Pitää muistaa, Okeli on helvetin hieno äijä. Mutta kokemusta, sitä muuttuu.
Heti tarvii minttua, tää pitää paikkaa. Kaikki mintut laittakaa chattiin puheennumero. Dia viina. Ei tee se on raju vitsi. Tää on tämmönen niinku alkupäästä. Rapahaara. Mikä on kaikista surullisinta siskon syöpähoidoissa. Siskon syöpähoidossa? No. Jussi takapäin ei pysty pitämään tukasta kiinni. Nyt lopetetaan täältä heti tähän. Ei oo kivoja juttuja. Oikeesti. Nyt oli vittu. Naisiltahan ei koskaan saa kysyä paljonko sä, tai minkä ikäinen sä oot, vaan paljonko sä painat. Kuinka hattara painaa? 75. Sä oot aika terakka tyttö. No en nyt sanois, mutta ok. Mikä pittunen sä oot? 173. On terhakka. No kiva. Hyvä. Sä tarvit ponnistusvoimaa persessä ja armeijassa. Joo. Kiitos. Toista se on kuin sen tuulin kontti. Se on jäätävä. Jos joku muistaa Backtausin, niin tuulin perse se on valtava. Joo! Kiitos Kuopio, kiitos kaikille, ketkä tulitte paikalle. Kiitos, että olette hieno yleisö, kiitos. En mä tiedä mikä on uusi pitch. Sanotte, jos hän on uusi, niin hän pysyy sellaisena. No soita. Iltaa jatkuu vaikka Otetaan viinaa vähän. Katsotaan vähän myöhemmin. Ymmärtää. Morjesta pöydällä. Elämää. Mitä haukkuu? Ei kai se. Juoda nyt hetkeäsi jossain vittu. Valko-venäläinen triplana, kiitos. Ja sit samaan kuin Iso kydisti pillupää. Joo, mä muistan. Mä muistan. Mä tiedän, mä juon punasta. En mä noista ryssistä niin välitä. Karjalainen. Kirjanpitäjäkäs ongelmia. Niin mieti, että mä laitan niinku tältä viikolta 2 tonnia viinoihin. Ja sitten mä laitan sinne niinku viinat yrityksen piikkiin. Ja pitää laittaa niinku kuitin taakse, että kenen kanssa. Siellä lukee Jeton Roosters. Tiedätkö sä kuinka paljon mä nautin? Kyllä se on veittu, joo. Tiedätkö sä? Tiedä. Et sä edes tiedä, mä nautin. Vedettiin 2 tonnilla. Et sä edes tiedä, kun Niin, se on muuten totta. Sunhan täytyy laittaa sinne. pitääkin laittaa. Ja se, Miksi et sä puhutaan jupaihin? Siellä ei tarvitse pitää kirjanpitoa. niin kun mulla ei ole Freda Maintisenä, mä näytän vittu joltain Avatar-hahmolta, saatana. Tää on siinä mielessä helppo, että tätä vaan levitetään tähän. Noin. Ja tohon tuo kans. Ja sit Lusi, no joo, nyt ei oo kyllä vittu missään nimessä tarpeeksi. Onks nää artesaanipizzoja? Nää on artesaani. Tätäkin se tarkoittaa. Joo. Vittu toi tulee kun sä... Oho! Voi Jeesus. Mennään laittaa tää nyt sinne uuniin. Okei chatti, eli täällä on nyt artesaanipizza kysymyksessä. Ja artesaanipizzassa on tärkeintä, että se ei välttämättä näytä niin kuin tässä hyvältä. Mutta ei se. Ei vittu. Ei vittu. Mulla on kaikki täyttä. Ei vittu. Jäi. Ei kun se sytty tulee siellä. No totta kai se syttyy tulee. Ei vittu. En tiedä, muutama makkara ja meni ihan vituksi. Mut mä oon sitä mieltä, että nyt tää katsotaan loppuun saakka tää homma, koska haiseekin ihan vittu törkeältä. Joo, ei ne pysy, teitä naurattaisi, mutta ei noi oo niin helppo. Käännetään Mä menen kattoo, että se sytty. Joo. Eli tässä on meidän pizza numero 1 nyt sitten. Näyttää ihan helvetin hyvältä. Ei, mä sanoin, että tää on se ongelma just. Tää on se vitun ongelma just. Ei vi. On. No, toi meni aika hyvin. Yllättävän hyvin. Laitto jauhoi vielä tohon, okei. Okay. Joo. Vähän jää raaksekin. Molemmat. Joo.
On kauhean. On järkyttävä. Okumin laatta